Henri Sakari Hirvikoski, PC Nokia ry:n toiminnanjohtaja täällä keittiössä omalla paikallaan, omalla mukavuusalueella. Antero Juhani Lehto, jos tässä toinenkin nimi täytyy mainita. Totta kai. PC Nokian takamies ja tehdään vähän burgereita. Nyt on palikkatesti. Otan tuohon vähän juustoa, niin Tuliko tähän cheddaria? Noin. Me voidaan ottaa sitten noin tippuureita. Puheenjohtajan nuija. Ei oo. Puoli ruokaa, niin ei missään nimessä tuohon keskelle, vaan hiukan tonne kaappoon. Niin siihen mahtuu vieraanen ja sen jälkeen muutenkin, niin noin. Aika hyvä. Moi. Tässä kun mulla on tällainen niinku peliasento. On niinku peliasento. Burgereiden hinnastahan meni sitten euro meni Nokia junioreille. Kyllä. Et sekin on aika tärkeä juttu, mikä täytyy muistaa. Se on muuten totta, että Oliko burgerin hinta oli 17,50, aina siitä kolahtaa Nokia junioritoimintaan 1 euro. Koskaan ei ollut näin helppoa junioritoiminnan tukeminen ja maukasta. Muista paremmin, sulla oli sellainen pelikaveri, eli Harjulan Joni aikana. Joo, muistan. Mä ei olis tällä hetkellä Harjulan Joni miehiä. Ei olis kyllä, ei. Hänhän on nykyinen vegaan. Joo, ei niin, totta. Joni ei. Kameralle tiedoksi, niin Joni Harjula ei ole koskaan ollut mun ja Anteron kanssa mistään vielä samaa mieltä. Me tehdään jotain hyvin, niin Joni mielestä ei ole. Joo, näistäkin varmasti tulee sanomista ennemmin tai myöhemmin. Sitten hatut niskaan, eikö niin? Joo, nyt saa laittaa hatut. Hattulaiset. Se on muuten Antero semmonen juttu, että kun teillä on ensimmäinen kotipeli 17. päivää, niin mä tuun kotipelin jälkeen tänne syömään PC Nokia burgeria ja mä odotan, että ihmiset tulee syömään, niin mulle voi tulla henkilökohtaisesti kertoa tuohon ravintolan puolelle, että millainen oli. Niin tuu. Ja tiedätkö mitä? No. Niin, taidan tulla mä. Tuu. Mä varaan paikka. Juu, kyllä. Mä otan itselleni yhden pitkän oluen ja sulle yhden pitkän veden. Mä otan pienen vaan, mä en auton. Oh. Tuu kuvaa vähän lähempää vielä. Tää on aika hyvän näköinen on meina. Tääkin, eli käydäänkö läpi vielä kerran tänne kameralle? Eli tässä, tää on sämpylä. Ja täältä alta löytyy sipulirengas. Sitten löytyy tomaattia. Sitten löytyy kasa juustoa ja pihviä. Sieltä alta löytyy suolasta kurkkua, jääsalaattia. Sitten sieltä löytyy chipotle, joo. Ja sitten löytyy cheddar-kastiketta ja sitten on vielä toinen tämmönen sämpylä tuo alla, niin kuin kaikki tietää. Sitten on vähän ranua ja sitten on dippiä. Siitä ei enää puutu kuin iso olut. Ja nyt mä aiotaan mennä tuonne toiselle puolelle. Otetaan ne isot olut.